Iltaa, tervetuloa viettämään pikkujouluiltamia Helsingin IFK:n kotiluolaan seuraamaan varmasti mielenkiintoista kamppailussa. IFK kohtaa sarja ykkösen Tampereen Tapparan. 10 ottelun nimestä eräänumerot ovat 0-0 Blichfeld ja tulee jälleen ja vaarallisesti tuleekin ja veto lähtee välittömästi. Kyllä Blichfeldillä on kyllä todella hurja ja laadukas veto ja 18 täysosumaa. Viime kaudella Röglessä hän tosi pelasi vain 14 matsia, mutta teki siis siellä 9 pinnaa. Parhaimmillaan hän on Ruotsin pääsarjassa tehnyt 27 pinnaa. Ja vasta Pidätävästyksen jälkeen pelaiselle ja tällä tavalla IFK vielä pystyy pelaamaan 10 sekuntia ylivoimaa Mäkiaho viivalle ja sitten jälleen tuohon ja sieltä tulee sitä vetoja sinne menee, Vaasan Maro kiskaisee ja maalistolla on ohjuri ja se ohjuri taitaa olla Jere Karilainen, joka siellä maalistolla on ja näin IFK tekee sitten toden totta kauden 13 ylivoimamaalin ja siirtyy ottelussa 1-0 johtoon Jere Karilainen maalin tekijänä ja se on Karilaiselle kauden 4. maali ja toinen ylivoimamaali. Teki omalta alueelta, Tooti Heliankoa, Jeppo täysilukuinen pelannut, pääsee pois aitioista Blichfeld, joka on rummuttanut kyllä vetoja oikein urakalla, sitten on Rautiainen Blichfeld uudelleen ja kääntää sinne ja kyllä, sinne menee. Onko Joakim Blichfeld siitä maalitekijänä lopulta, kun 3,5 minuuttia on pelattu ottelu toista erää. Jos on, niin se on hänen kauden 19 maalinsa. Ja näin hän jakaa sitten Leevi Tukiaisen kanssa tuon maalipörssin ykköspaikan. Näin tämä vaarallinen tanskalainen tekee jälleen sen pois. Andersson, Rautiainen, Brickley, Blichfeld ja homma toimii. Ja toimii kyllä todella rajusti ja siellä on. Tappara menee ottelussa 2-1 johtoon. Todella Benjamin Rautiainen vääntää sillä vanhan aikansa, kun 9,5 minuuttia on ottelun toista erää jäljellä. Ja kyllähän tämä ilman muuta selvää on, että kyllä tämä on armoton mylly, tämä mylly, mikä tuolla pyörii. Benjamin Rautiainen kauden 12 maali hänelle jo. Ja sitten Ashbrook, Josling, Somervuori. Somervuorin tehtävä on tässä tehdä tilaa koko ajan. Kyllähän vimmatusti Somervuori siellä luisteleikin. Nyt jää vähän vaikeaan paikkaan kyllä tuossa. Joka tapauksessa IFK saa kuitenkin aika hyvän näköisen paikan tulemaan sieltä. Ja siellä lähtee veto ja sinne painuu. John Josling yllättää kuin yllättääkin Christian Heliangon. Se tuli kuin salama kirkkaalta taivaalta ja näin. Kanaispelaaja tekee toisen maalinsa IFK:n paidassa. Joukkueen ylivoimapelissä yksi tärkeä lenkki tuolla viivalla nimenomaan pelin tekijänä. Laukauksia niinkään ei sieltä satele, mutta sen sijaan nyt satelee Mäkiaholle. Loistava paikka ja siellä on! IFK repäisee palkeet auki ja Daniel Mäkiaho paiskaa kauden 9 maalinsa ja tekee myöskin kauden 4. ylivoimamaalinsa. Nythän tämä alkaa olla herkkua. Daniel Mäkiaho sieltä pääsee hyvän avaussyötön jälkeen spurttaamaan ja yllättää Christian Heliangon, joten yhtäkkiä peli on IFK:lle 3. Ja Grönberg tietää, ketä pitää laittaa kentälle. Räsäsen kenttä siellä jälleen, nyt olisi täyttä päätä menossa Otto Somppi ja keskeltä läpi! Somppi pistää yläpeltiin, niin rallatus kuuluu ja IFK on tekemässä tästä hirmu paukkua. 8.56 ottelu 3. erää on jäljellä. Otto Somppi pääsee karkuun ja viimeistelee siitä IFK:lle 4-2. Joukkue pääsee kuin pääseekin omalta alueeltaan pois. Antoni Uronen kaatuu siellä mennessään, mutta paikkaa tilanteen hyvin. Antoni Uronen ja kädet kohti kattoa, nimittäin Uronen tekee urassa ensimmäisen maalin ja tämä homma on selvä. 5-2 on taululla Antoni Uroselta, loistava vaihto ja 17-vuotias nuori mies iskee uransa ensimmäisen SM-liigan maalin ja hui hai ja hai hui, nimittäin IFK johtaa jo 5-2. Urosen avausmaali ja hymy on herkässä. Ainakin tässä ottelussa nyt sitten sen perinteisen IFK, jossa taisteluilmi on äärimmäisen kohdallaan. Ahonen käyttää vielä tuonne viivalle, Alnefeld on siellä polvillaan. Ja sitten tulee kavennusta. 3.08 5-3 iskee Tappara, pomppukiekko tulee sieltä ja siinä on Juuso Nykänen maalin tekijänä. Muuten tämän kauden avaus pisteellään ylipäätään. Se on Nykäsen ensimmäinen piste ja se on heti maal. Torjuntakiekko pysyykin hyökkäysalueella. Sitä on Brickley vuoro seuraavana. Brickley poikittain Blichfeldille ja Blichfeld sitten odottelee Brickley ja tässä tulee ratkaisu. Brickley menettää kiekon ja IFK tällä tyhjään pömpeliin, kun puolitoista minuuttia ottelun 3. erään jäljellä. Numerot
Petrus Palmu iskee 6-3. Petrus Palmu maalin tekijä sujuvat ja nyt sitten viimeiset sekunnit kuluvat ja kohta kuluttamikalainen mylläkkätävä alkaa, nimittäin IFK voittaa todella hienon kolmannen jälkeen numeroin